Yrityksen ostaminen. Miksi kannattaa ostaa yritys? Ensinnäkin, yrityksen ostaminen on varmin ja nopein tapa kasvattaa ja kehittää yritystä. Olemme jutelleet ja keskustelleet useampien yrittäjien kanssa, jotka ovat ostaneet yrityksen, niin se heidän kasvunsa kehittymisensä on parempaa, tehokkaampaa kuin jos me vastaavaa keskustelua käymme pelkästään yrityksen perustaneiden kanssa. Toiseksi, pienten yritysten yrityskaupat ovat onnistuneita. Me on haastateltu satoja yrittäjiä, jotka ovat myyneet tai ostaneet yrityksen, ja siitä aineistosta olemme tulleet siihen tulokseen, että noin 4/5 toteutetusta yrityskaupasta on onnistunut. Kolmanneksi, yritysosto on tehokas tapa reagoida toimintaympäristöön ja markkinoiden muutoksiin. Pelkästään tämmöinen orgaaninen yrityksen kehittäminen niin on vaikea pysyä toimintaympäristön tai markkinoiden muutoksessa. Sillä saattaa muuttua joku teknologia tai tulla joku vaatimuksen mukaisuus, ja näissä muutoksissa pysytään parhaiten mukana joskus, kun ostetaan yritys, jossa ne asiat ovat jo kunnossa. Neljänneksi, tutustuminen ostokohteen toimintatapoihin auttaa uudistumaan tarvittaessa myös ostajan omaa toimintaa. Aila, tulisiko sulla mitä mieleen tästä viimeisestä kohdasta? Kyllä. Jokaisella yrityksellä on omat osaamisensa ja tässä on mahdollisuus tutustua syvällisesti toisen yrityksen osaamiseen ja toimintatapoihin ja kopioida ne ihan luvallisesti omaan käyttöön. Juuri näin. Erittäin tehokas ja hyväksytty tapa viedä sitä omaa osaamista ja oivaltamista eteenpäin. Kiitos Aila. Seuraavaksi. Yrityskauppoja hyödyntävä ajattelutapa. Ja tässä nyt on tavallaan niin kuin tämmöinen henkinen näkökulma siihen, että mitä sinun ajattelussa tekemisessä pitäisi muuttua, jotta ne yritysostojen tuomat mahdollisuudet voitaisiin niin kuin hyödyntää siinä omassa sinun tekemisessä, sinun yrityksessä. Ensinnäkin niin pitää tarkkailla sitä omaa tekemistä, omaa yritystä ja toimintaympäristöä. Omaa tekemistä sillä tavalla, että onko jossakin jotakin vastaavaa jo keksitty, mitä minä haaveilen, jota mä voisin niin kuin ostamalla saada tähän omaan käyttöön, omaan tekemiseen, omaan yritykseen. Ja vielä sillä tavalla, että jos se yrityksen kehittäminen, kasvattaminen on sinun juttu, niin tämä on tehokas tapa tehdä sitä, ja olisi hyvä, että olisi tämäkin vaihtoehto sinulla itsellä mielessä. Saat sellaisia haasteita kuin haluat. Ja sen oman yrityksen näkökulmasta, niin jos meiltä puuttuu, jos me olemme hitsareita ja me hitsataan ja meillä ei ole tarpeeksi työntekijöitä, niin naapurissahan voi olla yritys, jossa on ikääntyvä yrittäjä, jolla on myöskin hyviä hitsareita, ja ostamalla sen yrityksen pois kuleksimasta, niin saadaan lisää niin kuin tekemistä ja voidaan kasvattaa sitä omaa liiketoimintaa. Ja sitten tästä toimintaympäristöstä vielä sillä tavalla, että voihan se olla niin, että aivan yllättäen siihen meidän lähelle tulee meitä lähellä oleva, toiminnaltaan lähellä oleva yritys, joka toimii samalla alalla, samoja asiakkaita palvelee, taikka siinä viereisiä asiakkaita, ja olisi niin kuin tosi niin kuin oiva tilaisuus niin ostaa se siihen mukaan siihen omaan liiketoimintaan niin, että se ei pääsi sitten niin kuin muodostumaan esimerkiksi pahaksi kilpailijaksi sitten lähitulevaisuudessa jonkun muun omistuksessa. No, liiketoiminnan osto- ja myyntivaihtoehtona. Riippumatta siitä, puhutaanko sinun yrityksen kehittämisestä, kasvattamisesta tai uudistamisesta, pidä mielessä liiketoiminnan ostaminen ja myyntivaihtoehtona. Monta kertaahan yritysmarkkinoilla tapahtuu sillä tavalla, että suurempi yritys, jolle on ajan myötä syntynyt rönsyjä siihen omaan liiketoimintaan, päättää tiivistää, supistaa sitä omaa liiketoimintaansa, kohdistaa sitä paremmin myymällä tavallaan tämmöisiä niin kuin muutaman prosentin liikevaihtoa edustavia liiketoimintoja sitten muille pois. Ja moni pieni yritys, mikroyritys on kasvanut itse asiassa juurikin näin, että ostetaan siltä suuremmalta yritykseltä joku pieni toiminta, ja sillä tavalla voidaan niin kuin, se, mikä on olemattoman pieni suurelle yritykselle, niin se voi olla niin kuin sinun liikevaihdon kaksinkertaista. Mutta että tämä yrityksen ostaminen olisi sinun juttu, niin se edellyttää kiinnostusta mahdollisuuksien hyödyntämiseen, uudistumiseen ja epävarmuuden sietämiseen. Yrityskauppa on tapahtuma, jossa epävarmuuden sietäminen konkretisoituu. Yleensä kauppahinta on niin merkittävä, että se vaatii muutama hengenvedon, että siihen voi sitten nimen siihen paperiin vetästä ja todeta, että näin tehdään, ja tämmöinen velkataakka otetaan siihen mukaan. Jos epävarmuuden sietäminen sinulta onnistuu, yrityskauppa voi olla sinun juttu. Jos ei onnistu, niin mietitään vielä. Aila, haluatko tähän jotakin tuumata?
Juuri näin. Iso mahdollisuus, joka on tosi kutkuttava ja mielenkiintoinen, niin se totta kai tarkoittaa samalla myös isoa riskiä. Mutta sitten tämä uudistuminen, siinä kaikista tärkeimpänä näkisin myös sen, että se oma kulttuuri täytyy sitten niin kuin saada istutettua sinne toiseen yritykseen, vai onko siellä toisessa yrityksessä sittenkin se kulttuuri, jonka halutaan istuttaa omaan yritykseen. Ja voi että tämä on niin kuin kutkuttava, ja se, jota isot mahdollisuudet kiinnostaa, niin se kyllä yleensä myös sitä isoa riskiäkin sietää, ja on kiinnostunut uudistumaan ja uudistamaan, että onnea vaan matkaan. Monta kertaa yrityksen ostaminen avaa useita mahdollisuuksien ikkunoita, ja jos ei yritysostoa toteuta, niin nämä ikkunat ei koskaan avaudu. Me Ailan kanssa kyllä houkutellaan kokeilemaan tätäkin. Yrityksen ostaminen, ostoa hyödyntävä kasvu ja yrityksen orgaaninen kasvu, niin mitä sieltä löytyy, kun lähdetään näitä vertailemaan ja tarkkailemaan sieltä sitten kumpaakin erikseen? Millä tavalla tapahtuu orgaaninen kasvu? Se on askel kerrallaan tapahtuvaa yrityksen vähittäistä uudistamista. Se on markkinointiponnistuksia, rekrytointeja, investointeja, uusia yhteistyökumppanuuksia, tuotekehitystä. Ja siinä on luotava tavallaan omat toimintamallit ja tavat sen yrityksen kasvun ja kehittymisen myötä. Se saattaa edellyttää jossakin vaiheessa hallituksen päivittämistä, se saattaa edellyttää jossakin kohtaa johtoryhmätyöskentelyn käynnistämistä, se saattaa edellyttää uuden yhteistyökumppanin ottamista rekrytointiin ja niin edelleen. Askel kerrallaan mennään tätä pitkää marssia, kun puhutaan orgaanisesta kasvusta. Ja nyt, hyvät ystävät, jos hypätään tänne yritysostoa hyödyntävään kasvuun, se on aina kehityshyppäys. Siitä on vaikea tehdä niin kuin yksi askel kerrallaan, vaan pitää ottaa vähän reilummin niin kuin asennetta ja vauhtia ja tehdä päätös, että nyt tämä hyppäys otetaan. Kaupan kohteena on resurssikimppu. Siinä on paljon monenlaista, mihinkä pitää tutustua, mitä siellä on ja mikä niiden merkitys ja miten niiden kanssa pärjätään sitten tulevaisuudessa. Siellä on uusia tuotteita, palveluja, asiakkaita, markkina-alueita, työntekijöitä, yhteistyökumppaneita, yhteyksiä ja toimintatapoja ja sitten monta kertaa uutta osaamista. Esimerkiksi yksi tapaus oli, kun oli kaksi samalla alalla toimivaa yritystä ja toisessa yrityksessä oli aivan mahdottoman hyvä tuotekehittäjä mukana siinä toiminnassa ja toisessa yrityksessä ei tuotekehityksestä ollut oikein tietoakaan, niin tästä syntyi niin kuin soiva peli sillä tavalla, että tämä tuotekehitys ja vailla oleva yritys osti sen toisen ja yhtäkkiä heillä olikin niin kuin viimeisen päälle tuotekehitysosasto siinä omassa tekemisessä. Voidaan hyödyntää ostokohteen toimintatapoja. Voi olla nimittäin niin, että niin kuin tuossa Aila jo aikaisemmin vihjasi, että se parempi toimintatapa saattaa olla sillä ostokohteessa eikä minun yrityksessä. Ja sitä ei tarvitse niin kuin keksiä itse, vaan sen voi niin kuin ottaa käyttöön, kun toteuttaa sen yritysoston. Aila, jatka vähän tästä. Joo, tämä orgaaninen kasvu, eli sisäinen kehittyminen ja kasvaminen, niin sehän tarkoittaa semmoista erittäin pitkäjänteistä ja myöskin hidasta työtä. Ja siinä sen tietenkin se on myös ehkä varmempi tapa kasvaa sillä tavalla, että se juurtuu se tekeminen, koska se on itse opittu ja itse on tehty kaikki ne virheetkin siinä matkalla. Mutta niin kuin sanon, niin myös virheet tehdään sitten itse. Et sitten on tietyllä tavalla helpompaa ostaa siltä toiselta se valmiiksi hiottu ja virheiden kautta tehty toiminta ja liittää se niin kuin ikään kuin kiiltävänä uutena kappaleena siihen omaan yritykseen. Että molemmat on hyviä tapoja kasvaa, mutta ehdottomasti yritysostolla pääsee nopeammin. Ja sitten saa sellaista osaamista, mitä itsellä ei ole. Juuri näin. Ja tavallaan tämmöinen, jos tästä niin kuin koettaisiin tämmöistä niin kuin kotipakettia vääntää tästä kalvosta sinulle, niin se menisi sillä tavalla, että tapauskohtaisesti sinun olisi hyvä miettiä molempia vaihtoehtoja ja vertailla sitten, että kumpi sinun tapauksessa niillä mahdollisuuksissa, mitä ympäristössä löytyy, niin olisi soveliainen tapa viedä sitä omaa yritystoimintaa eteenpäin.